Eikö se Kalli taaskaan muistanut pyykkiä kenkiään? Housun halun napit on auki. Hyvä, ettei tipperit näy. No saatana muori kauakin pistät aina nokkasin minun asian. On minä helvetin lyhyt ja paksu ämmin mätinki. On niin ylpeä kirkonkylän raavat, et ehkä käymään meillä kylässä. Saatana minä potkisin nuo persialaisen 5 kerran reukkasi. Herranen aika, minkälainen raivopää tuosta pojasta tulee? Näin saatanan koranissina maalta reut kyläspäät leveällä kuin joku iso herra. Saatana tässä on mies, joka tohti sanoa tää mitä haluaa.